Moi vaan kaikille ja tervetuloa 13 kysymystä asiantuntijalle videosarjaan. Olen Annika Salmi Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoululta ja minulla on tänään täällä vieraana Sami Moisio Cursor Oy:ltä, Jukka Antila Kouvola Innovation Oy:ltä sekä Mika Niemi Suomen Yrityskaupat Oy:ltä. Tässä videossa on tarkoitus saada vastauksia opiskelijoiden kysymyksiin omistajanvaihdoksesta. Voisitteko Sami ja Jukka kertoa omasta puolestanne, mitä kehitysyhtiöt tekevät ja missä vaiheessa yrittäjä tai yrittäjyydestä kiinnostunut voi olla yhteydessä kehitysyhtiöön? Meidän opiskelijat eivät välttämättä ymmärrä ihan tätä, että mitä tämä kehitysyhtiö on ja missä asioissa he voivat olla yhteyksissä. Niin avaisitteko tätä vähän tätä? Kehitysyhtiöhän on sitä varten, että se haluaa nostaa alueen elinkeinovoimaa, niin tarkoitushan on, että saataisiin mahdollisimman paljon elinvoimaisia yrityksiä ja ilman muuta, jos meillä on eläköitynyt yrittäjä, niin silloinhan me halutaan löytää sille uusi jatkaja, koska sehän lisää sitten mahdollisesti meidän kasvua tällä seutukunnalla ja tuo lisää uusia ideoita. Ja niin kuin sanoit, että missä vaiheessa voi olla yhteydessä, niin kyllä me puhutaan aina, että matalalla kynnyksellä. Eli heti kun on vain joku idea ja haluaa tietää lisää, että miten ehkä käytännössä kannattaisi lähteä etenemään, niin silloin ottaa vaan meihin yhteyttä. Ja en tiedä, varmaan aika pitkälti Cursoria Kinnuta toimivat samalla tavalla, mutta Jukka voi nyt sanoa, miten hän näkee. No joo, ihan niin kuin Sami sanoi, että meillähän on aloittavien yritysten neuvonta on meillä vähän niin kuin erikseen sille, että meillä käy joku 300-400 yritystä vuodessa aloittavaa yritystä ja siinä käydään sitten vähän näitä ajatusta lävitse ja kassalaskelmia lävitse ja sitten kun yritys on perustettu ja saatu omistajanvaihdos, tai sitten yritys on perustettu, saatu omistajanvaihdos tehtyä, niin sen jälkeen sitten ajan kanssa, kun tulee kaikkia kysymyksiä, rahoituskysymyksiä tai muita kysymyksiä, niin me pystytään sitten auttamaan niissä. Eli meillä on niin kuin kaupungin kehitysyhtiöllä on lähes tulkoon aika pitkälle samanlaiset periaatteet niin Cursorilla kuin Kouvola Innovationillakin. Ja niin kuin Sami sanoi, matalan kynnyksen kautta, että aina kun on kysyttävää, niin kannattaa kysyä. Ja mitä teidän palvelut maksaa? Se on, jos maksaa veroja meillä Kotkan alueelle, meillä on oikeastaan Kotka, Loviisa, Miehikkälä, Virolahti, Hamina, eli meillä on aika laaja alue, niin silloin me pystymme heitä yrittäjiä palvelemaan, ja Kouvolalla on sitten varmaan sillä lailla, että eikö se ole Kouvolan alue, Jukka, kerro sinä. Joo, Kouvolan alue on meillä, että jos esimerkiksi Kotkalan yritys ottaa meihin yhteyttä ja asia tapahtuu Kotkassa, niin silloin me neuvotaan, että ottaa Cursoriin yhteyttä. Ja ei tule laskua perässä. Joo, ilmainen palvelu. Mutta sitten tässä kannattaa ilmaisessa palvelussa ottaa aina se, että kun meillä on onneksi toi Mika täällä mukana, niin meillä on yksi sellainen vastuullinenkin konsultti, koska kun ne on ilmaisia neuvoja, niin pitää aina muistaa, että meillä ei ole mitään sopimusta, niin asiakas toteuttaa niitä neuvoja omalla riskillä. Sitten mä luulen, että Mika tekee aina sopimuksia ja teillä on vastuuvakuutukset ja muut, niin se on sitten vähän eri asia, kun mennään tonne puolelle. Joo, ja kyllä me tehdään paljon yhteistyötä, että on kohteita, joissa me ei olla ehkä se oikea auttamaan vai nämä kaverit sitten pystyy jeesaamaan eri tavalla, että kaikki kohteet ei sillä tavalla myytävissä kuitenkaan. Sami, mistä yrityksen ostamisesta kiinnostuneen pitää lähteä liikkeelle? Tämä on tuttu kysymys ja mä oon aina sanonut, että se on ihan sama, aloitatko sä yrityksen, teetkö sä ihan mitä tahansa, niin yrittäjällä pitää olla intohimo. Sillä pitää olla hirveä drive sitä kohtaa, mitä se lähtee. Aina me puhutaan ehkä, niin kuin Mikakin ja moni puhuu, että pitääkö olla toimialatuntemusta tai tällaista. Mä oon sanonut aina, että ei tarvitse. Mutta pitää olla ehdottomasti kiinnostus siihen toimialaan, eli pitää sitten jaksaa opiskella, tehdä sitä duunia, koska yrittäminen on oikeasti, vaikka sitten sanotaan aina, että ei se välttämättä ole niin tiukkaa, niin on se 24/7, se on koko aika pääkupassa mielessä tietyllä tavalla, se on kuitenkin sun niin kuin vähän oma lapsi, niin se intohimo, mikä on se, mitä sä haluat tehdä, sen jälkeen mä väitän, että aika moneen asiaan löydetään ratkaisu, jos sieltä löytyy se motivaatio. Se on ihan sama kuin työnteossa tai kaikessa työpaikan hakemisessa, niin pitää olla se oma motivaatio kunnossa. Täysin samaa mieltä, että kyllä se itsearviointi on se, mistä on lähdettävä liikkeelle, että oot sä oikeasti valmis. Että ehkä semmoinen yrittäjyyden ihannointiajatus, että mä haluan olla yrittäjä, niin on todellakin väärä tapa lähteä liikkeelle. Että se on paljon muuta kuin olla. Yrittäminen on todella niin kuin jatkuvaa työtä, että se itsearviointi tosi tarkka. Sitten siitä lähtee niin kuin ehkä jonkinlaista markkinatutkimusta, että mikä voisi itselle olla se sopiva, kun on ne omat, mitä osaa, rahoitusmahdollisuudet, ne on tiedossa, niin siitä ehkä lähtee sitten toimiala tuntemukseen etsimään mahdollisia kohteita, mitkä voisi olla kiinnostavia. Ja voisin vielä tähän sanoa, että se
joka yrittäjäksi lähtee, niin se pitää olla se oma pesä niin kunnossa, että siellä vaimot ja miehet tietää, mihinkä ollaan ryhtymässä. Että yrittäjäksi kun lähtee, niin se tosiaankaan ei ole 8-4 se työaika. Että se on pitkää pinnaa ja suurta stressin kestävyyttä. Eikä haittaa, se on rikas puoliso. Ha, ha, ha. Kiitoksia näistä vastauksista. Jukka, mitä hyötyä on ostaa valmis yritys? Valmiin yrityksen ostamisessa on aika paljon etuja. Ensinnäkin sen valmiin yrityksen historia on tiedossa. Tiedetään, miten on liikevaihto vuosittain mennyt ja pystytään seuraamaan, että miten kehitys on yrityksessä tapahtunut. Valmiin yrityksellä on usein myös organisaatio, joka osaa toimia, että jos sanotaan, että on vaikka 5 tai 10 työntekijää, niin ne tietää oman paikkansa siinä yrityksessä. Ja markkinointi on tehty jo periaatteessa tällaisessa tapauksessa. Itse olen perustanut aikanaan 4-5 yritystä ja muutaman olen ostanut elämäni aikana valmiin yrityksen ja suosittelen kyllä vilpittömästi valmiin yrityksen ostamista. Mä nyt sanon vielä kaikille, että minkä takia minunkin mielestä valmis yritys, kun olen puhunut myös näiden pääomasijoittajien kanssa, niin kyllä nykyään sanoo, että ostakaa joku raaka-aihe, koska ne asiakkaat on olemassa siellä. Nykyaikainen markkinakenttä, kaikki tietää, kuinka monta miljoonaa sovellusta meillä on, niin se on hirveä työ lähteä tekemään sitä asiakastyötä ihan scratchista niin sanotusti, eli nollasta. Kyllä, koska sitten sulla on jo jonkinlainen tieto, mitä se kassavirta voi olla, että miten sä voit niinku käyttää sitä. Ja sitten on myös erinäisiä tutkimuksia, että on esimerkiksi joku EU-komission tutkimus, että yrityksen ostaminen on 3 kertaa tuottavampaa kuin sen perustaminen. Ja myös niin, että yleensä jatkaja myös ostaa uuden yrityksen. Ja myös niin, että yli 80% omistajavaihdoksista, niin se ostaja on ollut yleensä tyytyväinen. Nämä on niin kuin ihan tutkittua tulosta, että kyllä se kannatan sitä monesti, että se ostaminen on huomattavasti helpompaa ja kannattavampaa kuin se alkaminen alusta. No, kovia lukuja. Meillä tehtiin sellainen tutkimus 30 yritystä, mitkä yksityisyrittäjää, jotka oli perustanut yrityksen ja 3 vuoden päästä kysyttiin, ne kaikki kävi paikalle ja kysyttiin, että minkälainen on tilanne, niin kaikkein suurin huolenaihe oli se, että ei ole markkinoita. Eli ei ole selvitetty tarpeeksi, että onko sitä kassavirtaa tulossa. Ja sitten kun ihminen, yksityisyrittäjä varsinkin, kun se orientoituu siihen omaan työntekoonsa, oli se sitten kannonjyrsintä tai mikä tahansa, jos ajatellaan, niin se aika menee kokonaan siihen omaa työntekoon. Siinä ei kerkeä enää paneutumaan siihen markkinointiin tai mihinkään muuhunkaan. Se on yksinkertaisesti, on toki aloja, missä ne markkinat syntyy automaattisesti, mutta aika usein, aika paljon, niin kuin tästä 30kin yli puolet sanoi, että saisi olla lisää asiakkaita. Ja samalla kun ostaa tähän Jukkaa kompatakseni, niin kun sä ostat valmiin yrityksen, niin sä ostat myös sen yrityksen verkostot valmiiksi. Niistä on heti hyötyä. Sulla on heti tietynlainen kanta, mihin voi olla yhteydessä. Kun se oma aika, juuri niin kuin Jukka sanoi, ei ikinä riitä. Tässä yrittää aina positiivinen. Se luulee, että sillä on enemmän kuin 24 tuntia, ei sillä ole. Näin on. Just näin. Hyvä, kiitoksia. No Mika, mistä löytää ostettavia yrityksiä? No verkko on ehkä, mistä lähtisin niinku liikkeelle, että siellä on yritysvälitystoimistojen sivuja, miltä löytyy. Sitten myös kannattaa olla yritysvälittäjiin yhteydessä, että kaikkia kohteita, mitä meilläkin on myynnissä, niin ne ei ole näkyvillä sivuilla. Että on niin sanottuja hiljaisia kohteita, mitä markkinoidaan vaan semmoisille tietyille asiakkaille, ne ei ole yleisesti myynnissä, niin niitä kannattaa kysellä. Lisäksi meille pääsee ostajahakuun, eli kun laitat tiedot sinne, että minkälaista toimialaa etit, niin kun meille tulee semmoinen kohde, niin sulle tulee välittömästi viesti, että meille tulee tämmöinen yritysmyynti, että kiinnostaako. Sitten tietysti kaikki heiltä löytyy, on varmaan kontakteja, yhteiset tutut esimerkiksi. On kuullut montakin tarinaa, että saunan lauteilla on joku sanonut toiselle, että mä oon muuten myymästä firmaa ja no mä voisin muuten ostaa tän. Että semmoista niin tuttu kauppaa, sitäkin löytyy. Et ehkä se, että lähtee liikkeelle, että mä haluan ostaa yrityksen, että se on se ensimmäinen askel siinä.
Ja jos puhutaan sitten pienestä päästä, niin yksi täysin aina ihmiset unohtaa, että hiljainen tietolähde on tilitoimistot. Ne tietää todella hyvin, missä vaiheessa yrittäjä on. Ja sitten jos se on eläköitymässä, niin vaan ihan suoraa kontaktia kysymään. Sinne voi mennä vaikka työharjoitteluun ja sitten lähteä sitä kautta katsomaan, että kiinnostaako se. Sitten jos ei se kiinnostakaan, niin ei ole tapahtunut mitään vielä edes katastrofia. Toihan on tosi hyvä esimerkiksi opiskelijoille. Että jos etsii vaikka työharjoittelupaikkaa tai opinnäytetyöpaikkaa tai jotain muuta tämän tyyppistä, niin Kyllä. sitten Ja voi sitten sitä tietysti kautta on, että jos tutustua. sä haet niinku kasvuun, niin sittenhän sä voit suoraan olla kilpailijaa yhteydessä, että ootteko myynnissä. Et se on vähän niin kuin, että ootko ensiyrittäjä vai ootko hakemassa kasvuun, niin vaihtoehtoja on moni. Suora kontakti voi olla monesti toimiva. Just, että jos sä haet vain itsellesi elinkeinon, niin se on vähän eri asia, Kyllä. kun sitten on niitä ostajia. Varmaan Mikalla on enemmän niitä ostajia, jotka sitten lähtee, kun ne just saa sen ekankin ostoprosessin, lähtee ammattimaisesti ostamaan, niin lähtee kehittämään vähän eri lailla. Sitten meillä on niitä, jotka tulee vaan niin kuin, jos sanotaan vaikka ulkomaalaista niin joka haluaa vaikka perustaa vaan sen kahvilaravintola ja lähtee nollasta liikenteeseen, niin ei se välttämättä ole sitten niin kuin nämä isot toimistot. Sitten se kannattaa itse katsella vähän, että mikä se paikka olisi. Kyllä. Meillä on niin kuin myynnin puolelta monesti ollut semmoinen, jos tässä on tämmöinen pieni yritys yksin, niin laita lippu ikkuna, että tämä on muuten myynnissä. Että joku voi tulla kävellä ohi ja huomata, että hei, toihan onkin kiinnostava. Totta. Käypä kyselemässä. Kyllä, eihän sitä koskaan voi tietää. Hei. Nyt mun on pakko kysyä Jukalta, kun se on hiljaa, että sä kun oot ollut yrittäjä, mä tiedän, että säkin oot myynyt, niin miten sä löysit sitten sen ostajan? Onko sulla joku hyvä vinkki tähän näin? Miten se sunkin ostaja silloin aikanaan tulisi? Itse asiassa niin meitä oli osakkaita, niin meidän yrityskaupat tehtiin silleen, että osakkaat osti niin, kun ilmoitti, että on myymässä omia osakkeitaan. Ja sitten meillä on ollut tällaisia, just niin kuin sanoit äskettäin, että jos joku on myymässä yritystä, niin me olen aika usein tehnyt silleen, että jos mulla on ollut tuttuja saman alan yrittäjiä, niin kysynyt heiltä, että onko ollut kiinnostusta laajentua tai tälleen. Ja niin se, mikä on, me voi sanoa melkein, että melkein jokainen yritys on myytävänä, kun hinta on oikein. Mutta niitä ostajia on vaan vaikea löytää. Eli ainakin meillä on ostajia vähemmän kuin on myytävää tavaraa. Että mistä sen ostajan aina löytää, niin tietysti, että kun sä oot omalla alallasi, niin siellä huomaat sen jossain vaiheessa, kun joku alkaa olla kiinnostunut, ja se voit ottaa tavallaan niin kuin siitä kopi, mutta niin just niin kuin esimerkiksi siellä sanoit, että teillä on Suomen yrityspalveluissa on tällainen kanava, mikä voi ilmoittaa, että on ostamassa yritys, niin kannattaa ehdottomasti laittaa sinne siellä voi löytyä vaihtoehtoja sitten. Kyllä. Sitten näitä salassa tai tämmöisiä hiljaisessa myynnissäkin olevia, koska moni ei halua, että se yritys tulee myytä tai näkyviin sitten, että se on myynnissä ja pelätään siinä, että työntekijät lähtee pois tai sitten asiakkaat pelästyy. Tuo Jukan viestihän on loistava opiskelijoille. On ihan samaa mieltä, että meillä on ostajista pulaa. Eli kun me saadaan se sellainen yrittäjäkulttuuri, mä sanon, että kaikki perustakaa vaikka se pieni osakeyhtiö, koska meillä on hulluja rahoitusinstrumentteja, joissa sanotaan, että tilinpäätös pitää olla takana, että sä saat sen laina. Mutta ei siellä sanota, että minkälaiset luvut pitää olla vaan oma pääoma plussalla, ja sen jälkeen se mahdollistaa meille ihan erilaisia mahdollisuuksia. Mä sanoisin, että tehkää se ensimmäinen steppi, niin kuin aina sanotaan. Kuinka kauan yrityksen ostoprosessi keskimäärin kestää? Tiukka kysymys. Tämähän riippuu ihan täysin siitä, että mikä on keissi. Jos sanotaan, että kaikki aina sanoo, että mikä on nopein, niin nykyään rahoitusmaailmassa, aina jos tarvitaan ulkopuolella rahoitus, niin en ole yhtään keissiä saanut alle 5 kuukauden läpi. Koska se, vaikka meillä on myyjä ja ostaja valmiina samassa pöydässä, nekään ei taho uskoa, että ei tämä rahoitusmaailma voi olla näin vaikea, mutta se on nykypäivänä. Se vie sen 5 kuukautta. Mutta sitten normaali keissi, jos tulee just tällainen pienyrittäjä, joka haluaa, että hei, hän haluaisi lähteä eläkkeelle, niin mä sanoin, että 2 vuotta vielä hyvin äkkiä. Ennen kuin löydetään ostaja, lähdetään tekemään sitä yhteistyötä, tutustumaan, niin se sama, mitä Jukka sanoi, nyt pitää aina muistaa, että yrittäjän pitää tehdä sitä omaakin duunia ja tehdä sitä kassavirtaa itsellensä, että se elää. Niin ei se kertee koko aika ole tässä prosessissa mukana. Niin sen takia nämä vie helposti sen 2 vuotta. Tämä on niin kuin mun oma kokemus. Nyrkkisääntö on, että 2 vuotta kannattaa varata. Se on yllättävän pitkä aika. Se on pitkä aika. Kyllä. Mä voisin sanoa niin kuin myynnin puolesta, niin keskimääräinen myyntiaika on noin 10 kuukautta. Ja siellä on sitten taas niin kuin tosi pieniä ja isot kestää just niin kuin
Sami sanoi, niin voi olla vuosiakin se prosessi. Sami sanoi ihan oikein, että se myyjä kun alkaa myymään, niin se myyjän kannattaa alkaa miettimään sit myyntiin vaikka 2 vuotta tai 3 vuotta aikaisemmin, jotta se saa sen yrityksen sellaiseen kuntoon, että se ostaja kiinnostuu siitä ja se on helppo myydä. Mutta sitten on ollut sellaisia tapauksia, meillä oli ihan viime viikolla oli sellainen, missä myytiin puolet osakekannasta saman tien siinä pöydällä, kun ne tuli. Elikkä ne oli jo sopinut etukäteen sen, että yksi työntekijä lähti mukaan tähän yritykseen. Mutta nämä pitemmät prosessit kuvastaa semmoista yritystä lähinnä, missä on jonkunnäköistä liiketoimintaa ollut pitempään ja on työntekijöitä. Kyllä, nyt mun täytyy sanoa, että tuossa varmaan, niin kun eikö näin ollutkin, että myyjä oli rahoittamassa sitä kauppaa, että siinä ei varmaan ulkopuolisia rahoittajia ollut, vai oliko siinä ulkopuolisia? Siinä oli tälleen, että tämä yksi työntekijä oli niin tärkeä siinä, että se oli pakko sitoa siihen yritykseen. Mutta varmaan just niin kuin mä sanoin, jos rahoitus tulee kynnyskysymys, jos me tarvitaan pankkilainaa. Joo, silloin sitä me tarvitaan. Että silloin, tällöin mä uskon, että just kun on ollut näitä hyviä keissejä, että jos silloin mä allekirjoitan tuon Jukan, että jos sä löydät sieltä työntekijä, joka haluaa sen tolla lailla ja kaikki on samaa mieltä eikä tarvita ulkopuolista rahoittajaa, niin prosessi nopeutuu. Mutta jos siinä on se ulkopuolinen rahoittaja, niin sitten se menee kyllä aina pidemmälle juoksuun. Kyllä. Jukka, mitä asiakirjoja ja valmisteluja ostajan täytyy tehdä? Kiperä kysymys. Erittäin laaja. No, jos ostaja on nyt lähdössä ostamaan yritys, niin kyllä se varmasti ensimmäinen, mikä siinä tulee mieleen, on tämä salassapitosopimus. Eli NDA-sopimus, joo. Ja kun se on tehty, niin prosessiaan etenee sitten silleen, että jos se etenee eteenpäin, niin asiakirjoja, ostajan pitää tietysti varmistaa se oma rahoitus, että sillä on sitten rahaa. Eli se joutuu käymään just näitä rahoituskierroksia sitten. Ja siinä tulee tarvittavia asiapapereita ja sitten tulee mahdollisesti tämä due diligenceillä läpi, eli syvennytään enemmän siihen yrityksen sisäisiin asioihin. Mahdollisesti osakassopimukset, jos ostajalla on vaikka jotain muita osakkaita siinä mukaan. Tuleeko teille mitään muuta mieleen? No mahdollisesti esimerkiksi, jos sä joudut perustaa yhtiön, holding-yhtiön tai mikä se yhtiön ostomuoto sitten onkaan, että siellä on moninaisia erinäisiä sopimuksia, mitä... Tässä tulee just se, että niin kun sä puhut näistä jo, niin tulee just, että jos asiakirjoista puhutaan, niin esimerkiksi verottaja saatetaan joutua ottaa mukaan ja hakemaan ennakkoratkaisuja. Tämä ei ole tietyllä tavalla mikään asiakirja, mutta valmistelua juuri, että ostaja saattaa joutua valmistua siihen. Ja sitten tällä hetkellä pahimmat tapaukset on ollut sillä lailla, että ennakkoratkaisu saadaan odottaa 6-8 kuukautta, niin se on ihan järjetön aika taas kerran. Joo. Kun puhutaan sitä prosessin pituudesta. Joo, mutta käytännössä niin kuin hyvinkin pitkä prosessi ja suosittelen käyttämään asiantuntijaa. Itse henkilökohtainen kokemus, niin silloin kun rupesin miettimään yrityksen ostoon, niin oli Kinnoon yhteydessä ja sain sieltä jeesiä tosi hyvin just siihen, että mitä sun pitää tehdä valmistelu ja mitä siellä tapahtuu, koska itse olin niin kuin tavallaan tuore siellä markkinalle, että ei tiennyt läheskään kaikkea, että mihin pitää valmistautua, kaikki rahoitus, yhtiömuodot, mitä siinä on. Niin, jotta vielä nyt jos ajattelee vielä, että jos puhutaan sellaisesta yrityksestä, missä nyt sitten tarvitaan jonkun verran käyttää rahaakin, eikä perusteta omaa tai jos perustetaan uusi yritys, niin tietysti yrityksen perustaminen ne paperit pitää tehdä, mutta sitten jos ostetaan yritys, niin aika usein se just tapahtuu, niin kuin Sami sanoi, että on tällainen holding-yhtiö, mikä perustetaan, mikä ostaa sitten tämän toisen yhtiön. Ja siinä on ihan puhtaasti tällainen hyötyajattelu, matemaattinen hyötyajattelu, että se yritys tulee maksettua nopeammin sitten se ostettava yritys, kuin se, että se henkilökohtaisesti ostasit ne osakkeet. Ja nyt mun pitää tarttua vaan tuohon Mikan aiempaan lausuntoon kaikille opiskelijoille jälleen kerran. Mika on ollut aikana ihan noviisi, nyt se on jo asiantuntija ja tekee tätä ammattilaisia. Se on lähtenyt jostain liikkeelle, tällä lailla tämä polku etenee. Juuri näin. Tärkeintä on vaan tarttua kiinni ja rohkeasti mennä eteenpäin. Se yrittämisen peruslähtökohta on aina, että pitää ruveta tekemään duunia. Jep. Onko yrityksen omistajalla selkeä käsitys yrityksen arvosta yleensä? No oma kohtainen kokemus on kyllä, että ei välttämättä ole. Että siellä on niin paljon aina sit tunnetta ja tehtyjä tunteja ja omaa arvostusta ja brändiarvostusta ja
Mutta kun totuus on kuitenkin se, että yleensä se jatkaja ei osta muuta kuin sen kassavirran, mitä sillä voi tehdä. Että se pitää niinku ymmärtää siinä lähtötilanteessa sen myyjän, että käyttää niitä ammattilaisia siinä arvonmäärityksessä. Mutta on myös yrittäjiä, joilla on aika tarkka käsitys siitä, että mitä he haluaa, ja se on ihan perusteltuukin useasti. Mä lisäisin tähän, että oma kokemus on ollut tästä, jos sanotaan viimeisen 20 vuoden aikana ollaan puhuttu tästä paljon, niin on se, että se on hauskaa, kun jos se on yrittäjä on perustanut sen, niin se on kuin sille oma lapsi. Ja miettikää, kun te myytte omaa lasta, niin se arvo on aina yrittäjän silmissä aivan järjettömän korkea. Ja sitten meille tulee näitä keskusteluja, että mutta kun ei tästä pysty maksamaan eikä kukaan rahoita tällä hinnalla. Ja ihmetellään, kun ne mene kaupaksi. No juuri näin. Nämä on niin kuin nämä normaalit lainalaisuudet. Mutta se tulee mun mielestä puhtaasti psykologiasta. Jos sä teet jotain 30 vuotta, sä saat sen kasvatettu, niin sä ajattelet, se on ymmärrettävä. Ja sä ajattelet, että sä oot Kouvolasta ostanut vaikka kaikki hallit ja tällaista, että mä maksoin niistä aikanaan paljon ja nykyään rahoittaja ei anna niille kuin 1 000 € arvon, niin se voi olla aika kova kolaus. Niin, taikka ostanut kalliit koneet, mitkä on jäänyt ihan käyttämättä, koska kehitys on mennyt niin paljon eteenpäin, että semmoisia koneita ei enää tarvita. Niin se on just näin, että oikeasti se hintahan on se, minkä se ostaja loppujen lopuksi maksaa siitä. Ja nämä hinta-arviot ja nämä, niin se aika usein just tämä myyjäosapuoli, mikä nyt joissakin tapauksessa arvostaa sen oman yrityksensä kohtuuttoman korkeaksi, niin sen pitäisi niin kuin kääntää se asia silleen, että sen pitäisi ajatella, että ostasitko sinä tällaisen yrityksen tähän hintaan, ja millä sinä sen maksasit. Eli just tämä kassavirtalaskelma, että se pitää kuitenkin maksaa tietyssä ajassa takaisin se yritys, että siinä on jotain järkeä. Niin ne on joskus vaikeita, ja sulla on varmaan kokemuksia. Joo, sitten siellä perustellaan semmoista, että jos tehdään tätä ja niin liikevaihto tuplaantuu. No, se ostaja kysyy, että no miksi te olette tehneet? Juuri näin. Joo. Mika, haluatko vastata tällaiseen kuin, että mitä tarkoitetaan arvon määrityksellä? No, jos mennään vähän syvemmälle tähän aiheeseen. No tämä on varmaan semmoinen, mistä voitaisiin puhua puoli päivää helpostikin tästä arvonmäärityksestä, että usein on semmoisia tai niinku ajattelumallia, että meillä on tilinpäätöstä ja sitten käytetään jotain kaavaa ja sieltä tulee automaattisesti luku. Näitä tarjotaan jopa, mä oon saanut yrittäjänä tämmöisiä tarjouksia, että annetaan sun yritykselle arvo, että laitat vain tilinpäätöksen, että tällä hinnalla saat, niin se ei kyllä tule onnistumaan, että voi olla esimerkiksi tilinpäätöksessä samoin luvuilla 3 eri yritystä ja niiden tulevaisuuden näkymät voi olla ihan erilaiset, niin silloin se hintakaan ei voi olla samanlainen. Et menemättä sen enempää näihin erilaisiin laskentatapoihin ja kaavoihin, niitä toki on, niin sanoisin, että kokemuksesta, että se vaatii tulkintaa, näkemystä ja ennen kaikkea tulevaisuuden arviointia, se, että sitten kun ruvetaan sitä hinta-arvioa laskemaan. Ja niin kuin Jukka tuossa sanoi, niin se on aina sen, mitä se ostaja on valmis maksamaan, että se sen hinnan määrittää. Ja ostaja voi olla eri hintoja eri ostajille. Että jos on joku hyvä liiketoiminta, joku kilpailija voi maksaa siitä paljon enemmän kuin joku yksi alkava yrittäjä, niin se hinta on silloin ihan erilainen. Meillä se käytännössä perustuu kassavirtalaskelmaan niin, että se yrittäjä voi sillä rahoituksella, minkä se siihen käyttää, niin maksaa se. Yritys tuottaa sille elinkeinon ja myös maksaa sen tietyssä aikajanalla sen lainan takaisin. Minkälaisista ajoista puhutaan yleensä? Tällä hetkellä on 2-5 vuotta on se. Mä olin tuossa keväällä tapahtumassa, missä pankin edustaja sanoi, että heillä maksimi on nykyään 5 vuotta. Mä otan tuosta Mikasta, kun jos joku nyt ihmettelee, että miten 2, jolla on ihan sama tulos, voi olla erilaisilla arvoilla, niin sanotaan näin, että jos sinulla on toisella yritys, jossa ei ole yhtään asiakassopimuksia, niin mistä se rahoittaja tietää, että ne asiakkaat tulee uudestaan, ja toisella kaikki, sanotaan 90% asiakaskannasta on asiakassopimuksia sidottu, joista ei pääse irti, kun 6 kuukauden niin kuin irtisanomisajalla, niin kaikkihan meistä ymmärtää, kumpi niistä nyt sitten on arvokkaampi. Eli just sinne pitää mennä numeroihin niin sisälle, että ei voi suoraan sanoa, että älkää
vaikka te ostaisitte niitä valmiita arvonmäärityksiä, niin älkää uskoko niihin yksioikoisesti. Ne on vaan tehty, niin kuin tekoälylläkin voi tehdä ihan mitä tahansa, mutta se ei välttämättä ole ymmärtänyt kaikkia asioita, mitä siellä takana on. Juuri näin. Joo, ja se on ainakin itse näen, että kyllä sun on mentävä sinne yrityksen sisään katsomaan, että mitä ne tekee, minkälainen se organisaatio on, ja sitten just se markkina, onko se menossa mihin, onko tämä kuoleva ala kokonaan. Sehän voi olla, että joku liiketoiminta, että se on loppumassa, että ei enää tarvita, ja joku on taas niin kuin kovaa vauhtia menossa ylös, niin se arvo on ihan erilainen. Kyllä. Millä tavallaan määritellään sitten kerroin sitä, että mikä se kassavirtakerroin mahdollisesti voi olla. Niin, saanko vielä sanoa sen verran, että sinulla on varmaan kokemus siitäkin, että joku firma, niin siellä saattaa olla vaimo käy siivoamassa, pojat ajaa silloin tällöin autoa ja saa palkkaa, perhe tekee töitä. Nyt jos tämä uusi omistaja joutuu siihen palkkaamaan henkilöt, niin sen yrityksen arvohan muuttuu niihin tilinpäätöksiin ja tuloslaskelmiin nähden. Juuri näin. Eli me haetaan niin kuin sille jatkajalle kassavirtaa. Siellä oikaistaan kuluja mahdollisesti, jos niitä on ollut. Lisätään kuluja, jos siellä on just niin kuin sanoin, jos siellä on käytetty perhettä työvoimaa, mistä ei ole palkkoja sit maksettu. Voi olla toki toisinkin päin, että on maksettu palkkoja, vaikka ei ollut työpanosta. Joo, ja sitten vielä toi, että tietysti, vai onko näin, tai tietysti, eikö se näin ole, että se substanssiarvo vielä siinä sitten. Että jos siellä on taseessa on jotain semmoista omaisuutta, mitä se yritys tarvii, niin sehän on sitten tavallaan niin kuin nostaa sitten myyntihintaa vielä. No joo, sieltä tulee niinku vakuuksia, mutta sittenhän voi olla sellainen tilanne, että se substanssiarvo on suurempi kuin se kassavirta-arvo. Ja silloin ollaan vähän huonossa tilanteessa myynnin kannalta. Joo. Siihen on vaikea saada sit rahoitusta. Toki semmoisissakin tapauksissa joku kilpailija voi olla kiinnostunut, että koneet ja laitteet esimerkiksi voi olla niinku järkeviä. Kun maailma on nykyään täynnä näitä tyhmiä ekonomista, niin me aina katsotaan, että mihin se milli kannattaa pistää. Että jos se laitetaan sellaiseen tuottoon, joka vaan syö 10 pinnaa koko aika pois, niin ei meitä hirveästi kiinnosta. Sen takia just se tase on hirveä. Moni yrittäjä arvostaa juuri sen substanssiarvon kamalan korkealle, mutta se riippuu siitä, että tuottaako se substanssi siellä yhtään mitään. On pakko kertoa tässä yksi tällainen tilanne, että meillä oli yksi yritys, yli 6 miljoonaa liikevaihtoa ja useita koneita, ja siis satojen tuhansien koneita siinä yrityksellä. Ja siellä oli se yritys myytiin, siellä oli yksi kone, mikä oli poistettu jo. Se teki puolet sen koko liikevaihdosta, sen yrityksen liikevaihdosta. Se yksi kone. Ja periaatteessa on 0 euron arvoinen. Mutta sillähän oli pakko olla joku arvo, koska se teki sen puolet sen yrityksen liikevaihdosta. Niin paperit pitää katsoa, että siinä pitää olla asiantuntija, joka niitä katsoo ja käy lävittä sen yrityksen kokonaisuudessaan. Suosittelen tällaista kyllä. Nimenomaan. En itse ainakaan uskoisi sellaisia arvonmäärityksiä, mitkä on jollain kaavan laskettu näkemättä yritys tai perehtymättä sen toimintaa millään tavalla. Ja tähän mä voin sanoa ihan jälleen kerran, jos me tarvitaan ulkopuolista rahoitusta tai ihan ketä tahansa rahoittajaa, niin kyllä tämä Suomi on luojan kiitos pieni maa. Ne ei luota kenenkään muuhun kuin tiettyjen tahojen. Esimerkiksi Suomen yrityskaupat antaa sellaisia arvonmäärityksiä, että rahoittajat normaalisti pankitkin uskoo niihin, mutta jos sieltä sitten tulee ihan mitä sattuu, niin kyllä ne saattaa kysyä, että kukas tämän arvonmäärityksen on tehnyt. Eli käytämme asiantuntijoita ja ammattilaisia. Tässä kannattaa ehdottomasti. Tässäkin. Koko prosessin vaiheessa kannattaa. Kyllä. Sami, mitä tarkoitetaan due diligencellä? Joo, no due diligence on oikeastaan, se on sellainen, mä oon aina sanonut, se on huolellinen valmistautuminen yrityskauppaan. Ja nyt niin kuin mä oon sanonut kaikille, että minkä takia, kun kaikki sanoo, että onko mun pakko tehdä. Mä sanoin, että ei ole pakko tehdä, mutta kattokaa kaikki kauppakirjapohjat, mitä teillä on, niin siellä sanotaan, että tämä ostaja ja myyjä on huolellisesti tutustunut kauppakohteeseen. Se tarkoittaa normaalisti, että tämä due diligence on tehnyt. Eli jos et sä tee sitä ja sitten sä kiukuttelet, että hei, ei me tästä sovittu, niin valitettavasti ei ole mitään mahdollisuuksia tehdä korvaukseen, koska sillä tarkastuksella oikeastaan voidaan sitten kauppakirjassakin sanoa, että mitä vastuita ja velvollisuuksia halutaan siirtää tai ottaa pois tai muuta vastaavaa. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että me mennään todellakin, niin kuin koko ajan ollaan puhuttu, hyvin sisälle sinne. Tiedetään niistä asiakkaista, tiedetään esimerkiksi, jos työntekijöitä siirtyy, että minkälainen on ikäjakauma, tarvitseeko palkata, onko paljon sairaspoissaoloja, miten nämä kaikki käyttäytyy, ne pitäisi kaikki selvittää. Ja tämä on monelle tulee vähän yllätyksenä, että pitääkö mun tollasetkin ottaa huomioon. Niin joutuu aina sanomaan, että kyllä. Ja tämähän, eikö se ole isommissa yrityskaupoissa, tämä on todella iso prosessi, että käytetään miljoonia, että siellä on
joka alueelle on oman alan ekspertti. Että. On joo. Sitten sanotaan näin, että jos me otetaan tällainen iso firma, niin niillä on niinku juridinen DD, niillä on taloudellinen DD, niillä on asiakas DD, niillä on kaikista näistä niinku osa-alueista, mutta eihän me pienelle toimijalle tarvita sellaista, mutta se tarkoittaa silloin sitä, että esimerkiksi asiakkaista, niin tiedän ihan tarkalleen, ne laskee hyvin tarkkaa asiakaskannattavuutta, erilaisia tuotemiksi, ne laskee niitä ristiä. Nyt kun tekoäly on tullut vielä, niin ne saa ihan järkyttävää dataa, koska ne tekee just sitä, mitä Mika sanoi. Ne tekee myös sitä tulevaisuuden kassavirtaennustetta, että jos ne miksaakin ne tuotteet tällä lailla, niin paljon ne pystyisi saamaan potentiaalisesti tuottoa tästä, mitä tämä ei ole aiemmin älynnyt. Kyllä. Mutta pienissä minä sanoisin näin, että tietyt perusasiat pitää katsoa, mutta just isommissa, niin jälleen kerran, mitä isompi kauppa, sanotaan kun mennään yli millin luokkaa, niin jälleen kerran asiantuntijat mukaan ja joku, joka on tehnyt ainakin joskus jonkun kunnon DD. Kyllä. Näin on. Onko mitään lisättävää? Ei muuta kuin se, että ostajan pitää tietää, mihin se yritys on sitoutunut. Kaikki työehtosopimukset, kaikki diilit, mitä on tehty. Sen ostajan pitää periaatteessa, kun se kauppa tehdään, niin olla selvillä, mikä sen yrityksen tilanne on. Plus sitten kaikki tietokoneohjelmat ja kaikki tällaiset, mitä käytetään, onko leasingin ja mitenkä niitä käytetään. Kaikki pitää olla selvää. Joo, tuohon ehkä vielä lisäykseen, että sitten, onko liiketoimintakauppa tai osakekauppa, niin myös, että kaikki sopimukset ne ei automaattisesti siirry. Että ne on selvitettävä etukäteen, että siirtyykö vai eikö. Vaikka osakekaupankin tekee, niin sielläkin on poikkeuksia, mitkä ei siirry. Esimerkiksi terveydenhuoltoalalla jatkaja pitää olla tietyt luvat, että se voi ostaa sen liiketoiminnan tai yhtiön. Ja nykyaikana mä sanoisin, että se mitä niin kuin itsekään en ole vielä ollut, mutta olen kuullut, niin miten nämä tekee, niin on tämä IT-tarkastus ja GDPR, koska ne on tullut, niin IT:n kautta sulle saattaa tulla yhtäkkiä sellainen pommi, että se ootkin aika kovassa vastuussa jostain, mistä sä et tajunnut, koska se nykyään maailma toimii tuolla pilvessä ja sun pitäisi kuitenkin yrityksenä, sinä olet vastuussa suojata ne tiedot, jos et sä ole tehnytkään sitä oikein, niin siitä voi tulla sulle aikamoinen pommi. Kyllä, se on ihan totta. Jukka, kerrotko, että miten rahoitus yritysostoon yleensä järjestetään? Onko tähän jotain sellaista yksiselitteistä? Sami sanoi tuossa just äsken, että jos puoliso on miljonääri, niin siinä ei tarvita mitään sellaisia. Tai on itse. Helppo tapa. Sehän olisi kaikkein ihannetilanne se. Mutta yleensähän niin aika usein ehkä se jonkun verran niin kuin estää näitä yrityksestä kiinnostuneita ostajia niin tulemasta niin kuin estradille, että jos heille ei ole rahaa ja he ajattelee, että ei minulla ole rahaa maksaa vaikka 150 000 euroa tuosta jostain yrityksestä, mistä me semmoiset rahat saan. Mutta siihen ei kannata jättää sit ajatusta, vaan kannattaa ottaa just kursoriin tai meihin kinnoon yhteyttä. Ja me käydään sitten lävitse ne mahdollisuudet, mitä siinä on. Eli me ollaan ainakin katsottu se kehitysyhtiöissä, että esimerkiksi Finnveran takaus, mikä takaa yritysten tai yritysostajien rahoituksiin, niin on ollut erittäin käyttökelpoinen instrumentti. Vaikeampi on ollut ehkä nämä sijoittajien etsiminen, mutta sanotaan, että tällainen normaali kauppa, missä jos se nyt on hintaluokka vaikka 150 tonnia, niin se rahoitus pystytään jollain tavoin järjestämään, jos sillä ostajalla on luottotiedot kunnossa ja jonkunnäköinen tällainen selväjärkisyyden osoittamiskyky, että pystyy selviytymään näistä asioista. Mun mielestä, sano Sami, tai jos tulee jotain muuta mieleen, mutta Finnvera on ihan ehdoton juttu, koska se on, jos otat lainaa vaikka 100 tonnia, niin sulla on mahdollisuus saada siihen lainaa vakuutta Finnveran kautta, jos ei sulla ole omakotitalo tai jotain, mitä siihen muuta laittaisit sinne pankille sitten vakuudeksi, niin Finnvera voi taata sitä lainaa. Se maksaa muutaman prosentin, mutta se kannattaa maksaa jos se yrityskauppa vaikuttaa hyvältä. Sitten on myöskin tällainen, Finnvera takaa myös henkilökohtaisia lainoja, jos tarvitaan henkilökohtaisia lainoja. Eli Finnvera voi taata sen ostajayrityksen, kun se perustat yrityksen, se voi taata sen lainoja, sekä myöskin tämän ostajan henkilökohtaisia lainoja. No sitten yksi vaihtoehto on se, että tämä myyjäosapuoli rahoittaa osaltaan tätä kauppaa. Eli sovitaan vaikka, että maksetaan 5 vuodessa joku tietty summa, alennetaan kauppasummaa sen verran ja se katsotaan tämän ostajan omarahoitusosuudeksi pankille.
Ja minä luulen, että sulla on kokemuksia tästä jonkun verran myöskin. No oma henkilökohtainen kokemus on, että silloin kun ostin yrityksen, niin ei ollut omaa pääomaa ollenkaan, mutta Finnveralta sain yrittäjälainaksen, oman henkilökohtaisen niin kuin pääomalainan, ja sitten Finnvera oli sitten takaamassa pankin puolelle sitä loppuosuutta siihen, että henkilökohtaista rahaa en käyttänyt ollenkaan. Ja sitten voisin sanoa niin kuin yrityskauppojen puolesta, niin meillä on palveluita tällä hetkellä tai yhteistyökumppaneita, on sekä sellaisia rahoittajia, jotka rahoittaa sen projektin kokonaisuudessaan, mutta on myös kumppanit, jotka etsii niitä rahoituspalikoita, eivät varsinaisesti rahoita, mutta etsivät ostajalle sen rahoituspalikan ja sitten se ostaja pääsee sillä eteenpäin siitä. Nyt näitä on tullut jonkun verran uusia, johtuen siitä, että pankit on ollut hiukan haastavia viime aikoina noiden yrityskauppojen rahoituksessa, niin nyt näitä on tullut näitä sijoittajapohjaisia rahoitusvaihtoehtoja. Ja nämä sopii myöskin nuorille, Kyllä nämä esimerkiksi opiskelijoille. Että... Kyllä, koska nyt mä sanoisin näin, että se, minkä mä nostan aina rahoituksessa esiin, niin mä käyttäisin vaikka fundua tai ihan mitä tahansa, koska fundu on nyt yksi sellainen kaupallinen toimija. Mutta se rakenne pitää tehdä niin, että sinä et henkilökohtaisesti ole vastuussa kuin tietystä pienestä osasta sitä lainaa, koska osakeyhtiö ja liiketoiminnan riski, niin kuin mä sanoin, Suomessa on luojan kiitos erilaisia tapoja saneerata yrityksiä, niin jos se on yrityksen riskiä se laina, niin se ei kaada sinun henkilökohtaista taloutta, eli henkilökohtaista vastuuta pitää olla vain sen verran, että sinä pystyt sen kanssa elämään, koska mä pidän sellaista vertausta aina, että sellainen rimakauhu tulee ihmiselle aina, että jos mä lyön sulle 300 tonnia henkilökohtaista velkaa tai 30 tonnia, niin sulla on ihan erilainen yrittämisen sellainen vapaus. 300 tonnissa käsi rupeaa tärisee ihan eri tavalla. 30 tonnissa saat ideoida vielä jotain uuttakin. Juuri näin. Se on just näin. Kyllä. Se on just näin, joo. Että nämähän on sitten nämä tämmöiset rahoittajat, niin nämähän on sitten taas niin kuin, joillakin on semmoisia päämääriä, että ne haluaa hallitukseen mukaan tietysti valvomaan niitä omia sijoituksia ja jotkut haluaa osakkeita sitten siitä yrityksestä. Että jos haluaa itselleen sen kokonaan sen yrityksen pitää, niin sitten se voi olla rahoittajan kannalta niin tai sijoittajan kannalta, niin sijoittaja ei saa siitä semmoista etua, mitä se haluaisi, jos ei korkea korkoa. Mm. Tämä ei nyt liity puhtaasti rahoituksen järjestäminen, mutta yleisesti ottaen, kun alussa puhuttiinkin kaikesta. Tämä on vähän, mun mielestä kaikki on vähän niin kuin startup-yrittäjiä. Mietitään, että lyötäisiin tämä koko genre urheilumaailmaa. Ihmisistä maksetaan. Jos sulla on hemmetin hyvä yrittäjä ja kaikki tunnistaa, että toi pystyy pistämään tämän firman niin kuin ihan uuteen lentoon, niin kyllä se rahoittaja löytyy. Rahoitus ei ole ongelma. Ja silloin myös sanoisin näin sille uudelle yrittäjälle, että moni rupeaa katsoa niitä prosentteja, että onko tämä 5 tai 6 tai 7 tai 8 pinnaa tämä korko. Mä oon aina sanonut, mitä perkuleen väliä sillä on. Koska jos sä saat niin kuin tietyllä tavalla millin sen jälkeen, kun sulla on oikea kumppani, niin on paljon kivempi olla millissä mukana, kuin jos sitten toisen kumppanin kanssa saat 100 000. Älä mieti aina niitä. Suomalaiset on vähän niin kuin aina sulovileeneitä, että kun halvalla saa, niin sillä mennään. Ja meillä on ymmärretty ehkä sellaista jenkkiajattelua, että joskus kannattaisi ajatella isosti, että jos me vähän maksetaan, me saadaan saada 10 kertaa isompi tulos. Se on totta, vaikka sä maksat 15% lainasta, mutta jos se tuottaa sulle 50%, niin se laina kannattaa ottaa. Joo, näin se on. Mitäs ostajan on tarpeellista ymmärtää yrityksen aiemmasta toiminnasta? Tätä me vähän käsiteltiinkin jo tuossa aikaisemmin, mutta onko Mika esimerkiksi sulla tähän ajatuksia? Joo, niin kuin tässä puhuttu paljon tuosta kassavirrasta, niin kyllähän se on se tärkein, mikä siellä pitää ymmärtää, että miten se tulee, mistä se tulee, miten se on tehty. Että se on se, siihen se nojautuu, että sä saat maksettua ne. Sitten tärkeäthän siitä tietysti on, että miten se henkilöstö, onko siellä avainhenkilöitä, jotka on niinku tärkeitä sen yrityksen jatkuvuuden kannalta, niin niistähän pitää jo ehkä siinä kaupanteko hetkellä hyvä sopii jonkunlaiset, sitouttaako niitä mukaan jollain tavalla tai bonusjärjestelmää tai mikä se sitten onkaan. Mutta sä tiedät, että sitten kun sä oot tehnyt kaupan, niin ne ei saman tien häviä johonkin muualle ja sitten sä oot niinku ihmeessä, että no mitäs mä tällä firmalla nyt sitten teenkään. Että se on tärkeä juttu. Mutta kyllä se, mitä niinku eniten tutkin, on se kassavirta, miten se on kehittynyt, mikä se jatkuvuus siellä tulevaisuudessa näkyy, niin on tärkeät juttuja.
Mä lisäsin Mikalle, Mika puhuu hienosti sanasta kassavirta. Mä oon täysin samaa mieltä, mutta pitäisi ymmärtää vielä, mä tykkään matematiikasta aina, että mikä on se logiikka, eli miten se tulee sieltä liiketoiminnasta se kassavirta, missä se on, niin kuin, että kuka asiakas, millä bisnestoiminnalla se tulee, koska monesti meillä saattaa olla monia asiakkaita ja vanhakaan yrittäjä on tunnistanut, että eihän noi tuota yhtään mitään. Niin se kannattaa itse yrittää heti hahmottaa, että hei, tämähän on se kulmakivi, jos me tätä lähdetään vielä kasvattaa ja tässä on se kannattavuus, niin sehän tuo kassavirtaa vielä lisää. Kyllä. Ja vaan sitten se huomioitavaa tietysti kaikki kiinteistöt, kalustot, onko siellä jotain investointitarpeita, sopimukset, kuin pitkälle ne jatkuu. Että kyllä siellä paljon on, mitä pitää niinku huomioida. Se perehtyminen siihen yritykseen niinku juurta jaksain, niin se on tärkeää. Ja kaikki, toikin on mun mielestä, mikä sanoi hyvin, kaikki liittyy kassavirtaan, koska me joudutaan ne kaikki niin kuin myyntämään tähän tyhmään euromääreeseen, kyllä, jotta me tiedetään, että mitkä sun oikeastaan tulevaisuuden vastuut tulee olemaan. Juuri näin. Ja toi, mitä Mika sanoi äskettäin just toi, niin yksi erittäin tärkeä juttu on se hyvien avainhenkilöiden sitominen jollain tavoin siihen yritykseen. Että aika monta kertaa niille aletaan sitten maksamaan jotain vapaaehtoista eläkemaksua tai jotain muuta bonuksia annetaan, mutta sehän on koko firman elinehto, että esimerkiksi jos ajatellaan myyntimiehiä, niin jos on hyvä myyntimies, joka tuo 100 tonnia talon rahaa vuodessa, se kun lähtee, niin se on 100 tonnia pois. Ja niin niiden sitouttaminen jollain tavoin siihen yritykseen, niin se on semmoinen asia, että kun on hyvä henkilökunta, niin on hyvä olla. Niin mun tulee väkisinkin mieleen että jos vaikka jää eläkkeelle paljon porukkaa, että saattaa myös ikärakenne olla yrityksessä korkeahko, se on niin mitä totta. sitten tehdään, että saadaanko sinne niitä nuoria ja miten saadaan sitä hiljaista tietoa eteenpäin ja muuta. Se on totta. Meillä on muuten, pakko sanoa tuohon, että yksi yritys sellainen yli 40 henkeä työllistää ja kysyttiin, että mitäs 5 vuoden päästä. Se, että ei ole työntekijöitä. Entäs 10 vuoden päästä, niin firma on loppu. Sen takia, että ammattimiehet on nyt alkaa olla eläkeiässä. Ja näitä uutta sukupolvea ei ole tullut tälle alalle, jotka on ammattilaisia. Ne on hädissään siitä, että kun ei saa työntekijöitä. Toi on kyllä todella pelottava tilanne. Mutta sitten mä sanon taas aina positiivisesti pitää ajatella. Jos te löydätte niitä vireitä eläkeläisiä, jotka haluavat olla teille vielä töissä, niin muistakaa, että työelmaksuja ei tarvitse maksaa niille tietyn iän jälkeen. Ne ovat hyvin halpoja. Totta. Tätä ei moni miellä. Joo. Tämä näin vain kuriositeettina, jos ne jaksaa olla siellä sormin ääressä vielä. Hyvä. Mennään eteenpäin. Eli miten suunnitellaan siirrettäväksi hiljaista tietoa tai asiakassuhteita? Tästä vähän jo äsken kolauteltiin. No mä sanon nyt alustavasti sillä lailla, että kun me puhutaan koko ajan tuosta ostoprosessista, niin mä sanoisin, että siinä ostoprosessissa pitää suunnitella myös se viestintä. Viestinnästähän puhutaan, jos ajattelet isoikin firmoja, niin kuinka hyvin ne on tehnyt viestintästrategian mun mielestä aika huonosti. Niin se viestintä ja se, että miten se kapula vaihdetaan sen jälkeen ja miten se kerrotaan asiakkaalle, niin se tulee siinä ostoprosessin mukana, mutta sitten siellä on paljon muitakin asioita, mistä nämä voi sitten minun kollegani tässä ympärillä jatkaa. Niin, kyllähän siinä aika hyvin just tämä, niin jos on pienempä firma, missä tämä entiin omistaja on tullut hyvin tutuksi näiden asiakkaiden kanssa, niin kyllähän se pitäisi jollain tavoin sitouttaa tämä myyjä siinä, että hän on mukana sitten, kun kierretään näitä yrityksiä ja saadaan tämä kapula vaihdettua tälle uudelle omistajalle. Joo, ja kyllähän käytännössä niin kuin mitä pienempää yrityskauppaa mennään, niin aika usein sitoutetaan jopa se vanha yrittäjä siihen joksikin tietyksi aikaa, että sitten saadaan se siirtymä niin kuin menee helposti läpi. Ja sitten, jos mennään isompiin, niin sittenhän siellä pitää olla CRM, eli tämmöinen asiakastietojärjestelmä kondiksessa, niin silloinhan se on helppo myyä. Toki ne kaikki on käytävä läpi, mutta silloin sulla on joku tieto just siitä, että mistä se kassavirta sitten syntyykään. Just jos sä haluat sitä hiljaista tietoa, niin mun mielestä tässä on puhuttu paljon kassavirrasta, niin se tärkeintä oikeastaan kaikessa on se, että lähdet niihin asiakkaisiin. Käy niissä asiakkaissa. Eli sopikaa saman tien sitten sen yrittäjän kanssa, että missä vaiheessa lähdetään kiertämään niitä asiakkaita, koska ne on se koko yrityksen. Sieltä tulee sitten ehkä niitä hyviä kehitysehdotuksiakin ja kaikkea muuta, mitä se vanha ei jaksanut toteuttaa, niin ne asiakkaisiin pitää vaan mennä. Joo, toi oli hyvä kommentti. Just näin se pitää tehdä. Jatkaako ostaja liiketoimintaa yleensä sellaisenaan vai kehitetäänkö jotakin uutta? Onko tässä olemassa sellaista,
tästä voidaan vähän niin kuin tutkia, että miten näitä yrityksiä on lähdetty kehittämään ja jatkamaan. Teidän kanssa yksi meidän asiakkaan kauppa ja niin se on sellainen kauppa vielä, että me sanottiin tälle ostajalle, että älä tee mitään muuta. Älä niin tee mitään, että olet tällä alalla, että se yritys tuotti tosi hyvin. Mutta tämä uusi omistaja lähti eri alueille, missä oli kova kilpailu. Ja nyt tällä hetkellä tälle yritykselle ei kovin hyvää kuulu. Oi ei. Mutta tietysti toinen asia oli se, myytiin yksi yritys, isäntä oli 82-vuotiaan, se loppujen lopuksi päätti myydä sen yrityksen. Sama liikevaihto on ollut voi sanoa, että koko aika. Ja uusi omistaja tuli sellaisesta ympäristöstä, että hänelle ei ollut hajukaa tästä alasta. Siellä oli 4 työntekijää oli tässä yrityksessä. Hajukaa ollut alasta. Me tapasin vuoden päästä siitä, kun kaupat oli tehty ja kysyin, että mitäs liikevaihto? 100% noussut. Niin, mitä sä teit? Vastasin puhelimeen. Sillä vanhalla omistajalla oli toi tavallinen puhelin vaan, ja se ei vastannut siihen kuin silloin, kun se sattui olemaan siellä toimistospaikalla. Just näin. Että hauskoja tämmöisiä, kyllä. Elämän varrella, tämä on tullut nyt tässä varrella tällaisia hauskoja tilanteita. Mutta tämäkin on varmaan semmoinen, että riippuu tosi paljon siitä, minkälainen kauppa ja mikä toimiala, ja sitten siitä yrittäjästä, että jos se on niinku kasvuhaluinen yrittäjä, niin sitten totta kai se etsii lisää kasvua ja haluaa etsiä niitä uusia keinoja, että miten se saa lisää liikevaihtoa tai mikä se sitten onkaan. Välillä voi toki mennä metsääkin se uuden liikevaihdon etsiminen, mutta joo, sanoisin, että ainakin oma henkilökohtainen kokemus, että alus rauhaksi liikkeelle ja ottaa selvää, että miten se menee ja sitten siitä lähtee hakemaan ehkä tuomaan niitä omia ideoita ja näkemyksiä siihen toimintaan. Ja just niin kuin Sami sanoi äskettäin, että kun niitä yrityksiä kiertää, niin sieltä uusi omistaja näkee sellaisia asioita ja voi kyselläkin, että mitä muuta tarvisi, että mitä muuta tämä asiakas tarvisi. Ja voi olla niin, että tämä vanha omistaja on sen verran leipääntynyt siihen ja ei enää jaksa lähteä kehittämään sitä, niin silmät pitää auki koko aika ja se yrittäjän into, sullahan on kuitenkin, kun sä oot oman yrityksen, oot ostamassa yritys, niin sulla on tarkoitus siinä, että siellä ainakin luulet rikastuvassa sillä, ja se ei tule ilman, että se on intohimoisesti siinä mukaan. Joo, mä sanoisin näin, että kun puhuttiin koko ajan kassavirrasta, niin kehittäminenkin on hauska sana, että onko se liikevaihdon kehittämistä tai jotain, mutta kyllä sun kannattavuutta pitää kehittää, koska jos sinä sen varsinkin lainarahalla ostat, niin sinun pitää tehdä sanotaan keskimäärin 20-30% parempaa tulosta, koska laine maksetaan niin sanotusti tuloslaskelman jälkeen. Jotain kannattaa tehdä. Ja toinenhan tietysti on sitten aina, että kun näinkin sanoo, että kehitetäänkö jotain uutta vai kehittääkö se yrittäjä, niin sehän riippuu vähän kyllä hänen valmiudestaankin, että valitettavasti monesti on nähty myös sekin, että he eivät ole onnistuneet kehittämään, mutta tekemään kaikkea muuta sitten senkin edestä, niin se on, kehittäminen on hyvin mielenkiintoinen sana, mutta tämä vielä kun tuli nämä Jukan 2 esimerkkiä, niin mun mielestä toi kertoo se hirveän hyvin. Vanha totuus on myös sitten aina se, että uuden asiakkaan löytäminen ja pitäminen ja hankkiminen on aina 10 kertaa vaikeampaa kuin nykyiselle ja vanhalle asiakkaalle vaikka lisämyynnin tekeminen. Niin aina kannattaisi tämä muistaa. Vaikka ei halua uskoa, niin kyllä minä sanoisin, että kyllä se Karjalan mänty opettaa sitten, kun sitä kokeilee. Näin on. Mutta tässä on varmaan just kans monesti se, että jos puhutaan vanhasta yrittäjästä, joka on jäämässä eläkkeelle, niin sillähän on voinut 10 vuotta riittää se, mitä on tehnyt, eikä siltä ole kiinnostunutkaan jatkaa tai laajentaa millään tavalla. Sitten se uusi yrittäjä voi saada sen niin kuin ihan uuteen lentoon, riippuen toimialasta ja omasta toiminnastaan tietenkin. Kyllä, tapauskohtaisia nämäkin. Kyllä. Mutta usein törmännyt tähän, että vanha yrittäjä, että no tämä on mennyt tälle ja tämä riittää mulle. Niin, kun se riittää, kun se taso on siinä. Ja eikä sitä voi syyttää siinä, jos on nauttinut siitä, että ollut. Ja tämäkin on mun mielestä psykologinen juttu, koska kaikkihan me tietyllä tavalla ihminen laiskistuu. Jos sä oot saanut hyvän yrityksen menemään, sä saat joka kuukausi sieltä sen 70 tonnia vaikka itsellesi, tai siis sanotaan vuodessa saat 70 tonnia rahaa ja pärjät sillä hyvin, niin et sä jaksa enää 70-vuotiaana lähteä rempomaan. Silloin just sellainen nuorennusleikkaus saattaa tehdä tosi hyvää siinä yrityksessä. Kyllä. Kysymys 13. Miten ostoprosessi vaikuttaa työyhteisöön tai asiakkaisiin yleensä? Tuo on aika mielenkiintoinen kysymys, että onko teillä niin kuin havaintoja tästä, että
No oma lyhyt kokemus on se, että yrittäjät aika usein aika myöhään haluaa kertoa työntekijöille, että tämä on muuten myynnistä. Vältetäänkö siinä sitten pelkoa tai mitä siinä vältetään, mutta aika usein, ja olen yrittänyt kyllä sanoa, että kertokaa ajoissa, koska sitten se voi tulla niin kuin shokkina se, että hetkinen, meillä omistaja vaihtuu. Itsellä on semmoinen tuntuma, mitä... Onko sun kokemuksen mukaan ihan lähtenyt sitten, ootko nähnyt yrityksissä, että se on ihan lähtenyt porukkaa pois? En, mutta lähinnä sitten niin kuin sen yrittäjän näkökulmaa, että miksei sitten voi kertoa, että nyt ollaan siinä tilanteessa. Ja itse ainakin, jos olisin vastaavassa tilanteessa, kysyisin mahdollisesti, että onko täällä halukkaat jatkajia. Jos siellä on siinä on nimittäin monta kertaa turha mennä merta edemmäs kalaa. Kyllä, koska siellähän se tietotaito usein on valmiina. Kyllähän se pelko taitaa olla siinä se suurin, että jos isäntä on pitänyt miehiä parikymmentä vuotta töissä ja sanoo, että voisiko tämän laittaa hiljaiseen myyntiin. Se ajattelee sen ehkä silleen, että ne kaupat saadaan nopeasti aikaiseksi, sitten hän sanoo, että hän jää eläkkeelle, että tässä on uusi omistaja. Mutta niin kuin sanoit, niin siitä olisi hyvä puhua kyllä työntekijöiden kanssa ja tietysti onhan siinä tietysti omat huolensa. Moni voi alkaa ajattelemaan, että hän ei jää uuden omistajan palveluksiin. Että onhan siinä aina ne riskit. Yrittäminen on riskipeli kuitenkin. Kyllä. Ja toki jos se kestää niin kauan se prosessi, kun ei voi tietää, että jos puhutaan vuosistakin, niin se on aika tietysti. Voin kuvitella, että se voi olla jollekin sellainen epäluottamuslausekin jopa, ettei ole kerrottu aikaisemmin. On, mutta mä sanoisin näin, että tässä on juuri se, että niin kuin, mitä mä sanoisin, kiva, mä aina sanon, että ihmiset tekee tämän bisneksen. Hyvässä tiimissä on aina kiva tehdä duunia. Nyt tässä menee vähän sama, että jos työntekijät on vaan sulle työntekijöitä, niin tietyssä mielessä tämä on sama kuin muutosneuvottelu. Sä isket tällaisen shokin, niin se aiheuttaa tietynlaisen reaktion siellä koko firmassa, joka aiheuttaa sen, että siellä ei ihan samalla lailla ehkä tehokkuutta löydy ihan heti alussa. Ja nyt tässä niin kuin mä näen sen, että jos sulla on taas hyvä porukka, että teette ton prosessin yrittäjäkin, joka on myymässä, tekee sen hyvin, niin sillä voi olla vain ja ainoastaan useasti positiivinen vaikutus, koska jos se yrittäjä on vähän väsähtänyt, koska tämä on vähän niin kuin, tämä on pika- ja maratonin yhdistelmä tämä yrittäminen, jos sä 10 vuotta painat kovaa, niin tietyllä tavalla se on kiva, että siihen tulee joku muu, joka ottaa kapulan, kun siellä rupeaa olemaan sitä turnausväsymystä jo. Mutta juuri lähinnä se, että pitäisi aina muistaa, että jos sitä on tiimissä tehty, niin se kannattaisi just pienessä työyhteisössä myös säilyttää se tiimihenki ja olla hyvin avoin. Kyllä. Ja sitten oma historia ainakin palkkatöistä on se, että epätietoisuus yleensä tuo semmoista pelkoa ja porinaa ja kyselyä. Ja nyt jos siellä sä laitat yrityksen myyntiä ja sitten siellä käy porukkaa pyörimässä vähän väliin katselemassa paikkoja, niin herää kysymys, että mitäs nämä on. Ja sitten alkaa juorut liikkua. Niin. Se on totta. Ja tähän, kun sä sanoit just ostoprosessi, että miten se porukka vaikuttaa, nämä sanoo hirveän hyvän keskustelun siitä, että jos työntekijät haluaisi ostaa sen yrityksen, niin tämä kannattaa myös, jos sitten ostoprosessissa ottaa huomioon heti siltä yrittäjät kysyä, että oletko kysynyt työntekijöiltä. Jos ei se olisi kysynyt työntekijöiltä, niin se voi olla sellainen pommi, että sitten kannattaa niin kuin kysyä siltä, että no voinko minä kysyä, että jos jotkut haluaa lähteä völjyyn mukaan, koska se motivoi niitä ihan eri lailla, koska joissakin keisissä tiedän taas sen, että siellä olisi ollut halukkaita ostamaan yrityksen sisältä, niin niillä tulee kyllä sellainen, että Jukolauta meille ei edes tarjottaa, me ollaan avainhenkilöitä. Kyllä. Aivan totta.